Siinä vaan niille Janne, jotka on sanottu Markku Reid. Markku. Henu, kiitoksia. Kuka on Markku? Herra Mikko, tervetuloa. Rusui 5, tervetuloa. Hei, sieltä nyt tulee raidia. Ketä siellä on? Markku on irti, raidinkki. Kuka on Markku? Tervetuloa Markku. Hei, kiitos. Tervetuloa. Saastana. Markku. Terve. Ripeä morjesta. Nyt on iso raidi. Mitä helvettiä? Älytöö. Hei, muistakaa kaikki... Juurikin näin. Markku. Äijä. Tiedätkö sä... Turun Markku... Hei, Turun Markku morjesta. Toi on Turun Markku. Ne, mitä? Pula on vissi. No vituusti! Ei nyt Ei kun siis vihku. Ei morjes, kuin saatanasti siellä on. 120... 213 ihmistä. Oho. Ei nyt. Juurikin Muslinkepa, turpa kiinni. Joo, tää on Raide. Hei, Markku, kiitoksia Raidista, älytön. Hei, mitä häfre? Voi morjes! Nyt on Markku irti. Nyt jäi tepaatus kyllä kakkoseksi tossa. Hei, Markku, kiitoksia ihan älyttömästi ja mukava tutustus on tälläkin. Herra Miko, tervetuloa. Ja mä en pysy enää jam. Tervetuloa, kiitoksia followksesta. Kiitoksia. Bloodognow, kiitoksia followksesta. Tervetuloa mun Twitch-perheeseen mukaan. Tää oli eeppinen. Nyt on eeppinen kyllä tuo. Ei, jun pippeli, morikka, tervetuloa. Markku on kirjaimellisesti eeppinen. Ei jumala, tää on älytöntä. Siis pikkusen papuulaa saa. Nyt? Mitä? 22... Hää? Mitä helkoja kissapäin? Muslin kebabi, nyt saa kyllä lähettää kanavalta pois. 233 ihmistä. Mitä helvettiä? Älytöntä. Markku heikki. Petsku morjens, tervetuloa. Hei, tervetuloa. Markku on ehdottomasti kyllä nyt kyllä aivan uskomaton. Letaris, morjesta. Lonsumari, morjesta vielä Turun Markku. 277. Ja nyt... 277! Mitä Hei, nyt sitten mun väki. Hei, kaikki heittää madcappia Markulle. Heittäkää madcappia Markulle. NPH, nyt kaikki madcappia Markulle. Madcappi pyörimään. Markulle iso kiitos. Älytön kiitos. Instyle, hei. Nyt, mitä? Retreat. Kasvista mä morjesta kasvu, mitä äijä. My power level 5. Tees mennä, vittu, huhhuh. Moi, morjes. Call of Valfin, tervetuloa, kiitoksia followksesta ja tervetuloa musta ympärillä. Hei nyt matcappia, matcappit pyörimään, MPH, anna mennä. Mäkinen kanssa, nyt antaa, nyt saa spämmiä ihan vapaasti. Isot kiitokset Turun Marjalle. Ja vielä. Mä en ole haksa, jota on puskaa. Mitä helvettiä? 28. Tää on älytö. Tuttiritari, morjesta, jouri, jolo, outsee, morjesta ei. MPH 208, nyt tuli... Niin. Joo, tää on hetkellinen aina, mut omaa sota, tää on ihan mieletön. Mitä vittua? Kato tota, toi chatti hajos. Näinpä. Hei, Turun Markku, jos sä oot sielläkin, niin kun mulla ei varas spämmiä, mä ehkä presasin 80, joo, ikään tästä. Steve Kranz. Mitä helvettiä? Jänispetke. Hei, kiitoksia followeista kaikki. Tervetuloa mun Twitch-kanavalle ja mun Twitch-perheeseen mukaan. Homo Jerkku, tervetuloa myös sulle. Kiitos oikein paljon. Tää on ihan mieletä. Siis mitä helvettiä? Jatkuu vaan. Nyt on ikään kuin Marit. Viimeksi tepatus on vaatinut. Turun Markku veti kyllä kylmäksi nyt ne molemmat.
Popiatikin, tervetuloa. Mitä helppoa, kuinka paljon sillä on väkkeensä? Tässä on äsken ampua mittoraidi. Morsunkarva, tervetuloa. Voi morjes. Hei, mun täytyy mennä käymään nyt tuolla Turun Markun kanavalla ihan oikeasti. Tää on jotain ihan helvetin eeppistä. Diktaattori, kiitoksia. Tää on mahtava etsi sulle, kun tuli raid. Tää menee kyllä YouTubeen tää raid. Tähän tyyli saa kyllä hirveä spämmi. Mä katsoin, että Markku raid se streamissa oli melkein 400 kattoja. Joo, täällä oli melkein 300. 289. Tiraidassa nyt on varmaan... No niin, Tomi, hei, kiitoksia. Mukava tutustua. Tervetuloa tänne mun kanavalle. Raunojärvelle, tervetuloa. Vaan linkin sillä. Lerepeä, tervetuloa, kiitoksia. Toi ei lopu ollenkaan. Itse tulin ei, Tepaan mukana. Tötteri muistan kyllä, mutta nyt meni Tepaa kyllä kylmäksi. CS Naruto, tervetuloa kai. Älytö. Mulle tuli 80 followeria siellä. Mitä helkkaria? Oho. Autismi iskee, tervetuloa. Niinku kato iPad streamia, ei sillä oo mitään merkitystä. Ansku, eiks mä raidannu sua ikinä? Lull of Legends. En tuu ikinä raidaamaankaan. Totta kai mä tulen. Sit kun sä sitä vähiten odotat. Ode PvP, kiitos paljon followista. Full board clear. Otetaan tuot vaan yksi kaveri pois. Mennään katsomaan. En mä ei raita enemmän nyt. Jellu, kiitos paljon Pollallista, tervetuloa streamiin. Hei, sieltä tulee vielä lisää. Tervetuloa kaikki ihan oikeesti. Mä jatkan nyt pelaamista. Pitäisikö mun pelaa vähän solokuea? Mun tekis vähän mieli pelaa solokuea. Invisible pink unicorn. Ah, toi jätkä. Kyllä mä ton tiedä. Vähän niinku tähän hetkeen. Madfin pause, kiitos paljon Pollallista. Toivottavasti nautit raidistas. Ei vitsi, raidaaminen on kyllä hauskaa hommaa. Tuetaan suomalaiset streamaamista. Best ever. Okei, okay. Mä vaan... Älytön äijä. Ja se ei täällä opu ikinä, mitä helvettiä. Nyt sit aloin pelaa, niin löytyi 2 SVT:tä ja lipas. No niin, mä en oo koskaan löytynyt SVT:tä vielä. Se vaan jatkuu. Pikkusen. Salainen YKK morjesta. Jami boy, vittu on se tuota. Toi kyllä en pelaa kukaista paskaa. Hei, tervetuloa kaikille. Kiitoksia uusista followista. Kiitoksia Turun Markulle. Toi oli kyllä. Tää ei pysähdy ollenkaan. Jäi muutenkin, tiiäks tei kyllä aika hieno. Toi oli ihan saakutin siisti. Turun Markku. Mitä? Hei, Cyberlock, tervetuloa. Ja nyt kiitoksia kaikille. Tervetuloa. Muslim Kebab, kiitoksia sulle myöskin ja tervetuloa. Kiitoksia hei kaikille uusille perheille. Tervetuloa tänne mun Jouria, tervetuloa. Mut nyt se ruumis on tästä hävinnyt näköjään. Se ruumis on hävinnyt täältä. No niin, varmasti. Paskapaistikako, tervetuloa. Ei toi lopu ollenkaan. Josittaja 977, tervetuloa ihan tosta. Mitä? Ei toi lopu ikinä. Näyttäis Twitch-followeissa. Ossaa, mutti. Moro Maddy, sori et oli mukana, mä ehdotin sua. Okei, Valtika, kiitoksia. Tilasin vielä liittymänkin. Hei, kiitoksia Tomi. Haluan laittaa chattiin vanhan kuvan omasta Dayspacesta, laitanko laittamatta. Modi antaa lähettää. Timanski, morjesta. Ei toi lopu ikinä. No kaverista ihmistä kattonut missä on. Joo, okei. Okay. No, siis nappaa ei silleen voi mitään. Ei, mulla oli pakko just kohta puoliin just lopettaa niin, mutta mä nyt kyllä ihan vielä. Paljonko tähän mennessä? Kyllä se on monta. Monta. Reviitar, kiitoksia, tervetuloa. Mitenkäs mä minun sen chatin raidataan mädi? Mä koitan kattoo löytämään mun ruumiin täältä. Jos ei nyt sniperi löytää mut kyllä. Hei, chill, kohta 600, mitä tuo?
Hei, mutta oikeesti. Emilille, hei, kiitoksia. Älytön kiitos. Tää on ihan mieletön. Mä näin jonkun jätkä. Ne puskasen pilmaa. Kuin se striimit tällä hetkellä joka päivä, koska mä oon työtä. Ertsu 666, kiitoksia. Tervetuloa. Mutta te löytä mun ase. Mun on body haidattu ihan varmasti. Hei, kiitoksia followista. Itsekin olisi löytä. Hellyysi, kiitoksia. Hei, tervetuloa. Mitä ei se lopu ikinä? Katsotaan, mä en joskus tyysän päivä itse. Verkkuhan on ikallista, mutta sanoin sellaista. Täytyy katsoa se. Outsei, tervetuloa teikäläisen kanssa. Sä oot tullut aikaisemmin, mä tiedän sen. Ei. Ei tää lopu ikinä. Niin on... Ei tepaantuks se noiden rajat kyllä pieneks, mutta... No varmaan joo. Tää menee YouTubeen. 1593. Punkki. Morjesta punkki. Hieno nimi. Hassa. Joo, se jätkä näki mut nytte.